Hiljennetty älymystö. Täyssilkkinen seinävaate, joka kuvaa hiljennetyn älymystön traagista kauneutta. Jokaisen hahmon pään sisällä on ainutlaatuinen sormenjälki, joka on kudottu mikroskooppisen tarkasti, selkeä symboli ainutlaatuisille mielille, identiteeteille ja luoville kädenjäljille. Nämä sormenjäljet muodostavat hahmojen aivojen sisäosan ja edustavat ajattelun monimuotoisuutta sekä jokaisen älymystön jäsenen korvaamatonta yksilöllisyyttä. Silti kaikki nämä loistavat mielet ja ajattelijat seisovat ankarien mustien kaltereiden takana. Kalterit kulkevat pystysuunnassa sommitelman läpi luoden voimakkaan kontrastin silkin pehmeän hohteen ja herkkien sormenjälkikuvioiden välille. Tämä ajatusten vangitseminen heijastaa sensuuria, tukahduttamista ja niiden äänten pakotettua vaientamista, joiden tehtävänä olisi valaista yhteiskuntaa. Teoksen kokonaisilme on minimalistinen, symbolinen ja voimakkaasti tunteisiin vetoava, elegantti mutta levottomuutta herättävä muistutus siitä, kuinka yhteiskunnat menettävät kirkkaimmat älylliset valonsa silloin, kun ajatuksenvapaus suljetaan kaltereiden taakse.